Täällä Bäkkärillä alkaa tunnelma selvästi tiivistyä, kun huomaa, että TV-lähetyksen ei enää hirveästi aikaa ole. Porukkaa juoksee, bassot kaulassa, ihmiset sekoilee, ryntäilee. Jotkut naukkailee ehkä hieman rauhallisemmissa tunnelmissa vielä ohraista. Ja se huhuttu Lauri Tähkä -gaala-asu on aivan järjetön. Se on hieno, se on todella hieno, mutta ei kyllä yhtään häpeä meidän seuraavat haastateltavatkaan. Teemu Brunila ja Jenni Vartiainen, terve. Terve. Teemu, mitä sun kaltainen turkulainen juristi tekee Emma-gaalassa? Se on erittäin hyvä kysymys. Itse asiassa mä mietin jo ekaksi, että pitääkö tähän ollenkaan suostua tähän vuoden paras biisi -palkinnon jakaja -asetelmaan, kun mä ajattelin, että meidän täytyy tuoda takaisin tämä meidän viimevuotinen palkinto, että jos on joku kiertopalkintotyyppinen kuvio. Et mietitin, että ei me tulla tänne, mutta näin kun ei ole, niin sitten on ihan hyvä syy tulla tänne näin ja antaa olympia soihtua eteenpäin. Missä se pysti muuten tällä hetkellä on? Siitä meillä ei ole, tai mulla ei ainakaan mitään hajoa. Onko se hukassa? Joo, ei ole mullakaan mitään hajua. Se on vieläkin siellä yökerhon narikassa, mihin te vuosi sitten niitä jätitte. Kun te tänään menette tuonne lavalle, niin kumpi vie, kumpi vikisee? Me ei olla vielä sovittu. Ja meillä on tämä homma, paketti on ihan kesken vielä. Täytyisi miettiä jotain sanottavaa ja just ennen kaikkea se niin koreografia, millä mennään sisään. Niin. Jokinlainen ihmispyramidi siinä on varmaan luvassa. Meillä on treenit kohta tuolla vessassa. Tanssivia karhuja luvassa. Koska on gaala, ihmiset ovat laittautuneet parhaimpiinsa ja täytyy sanoa, että Jenni, sulla on kyllä aivan upea puku, tavoittelee jopa illan ihanimman titteliä. Mistä tuo on peräisin? Tämä on vanha verhokangas. Tämä merkki on Plan B, Always in Trashion. He tekevät kaiken kierrätysmateriaalista ja tämä on tosiaan taituroitu tällaiseen uuteen muotoon, vanha verho. Aivan mielettömän kaunis täytyy myös omasta puolesta sanoa, mutta usein gaala-asut on kuitenkin aavistuksen epäkäytännöllisiä. Mitä jos sä tänään tutisevilla käsillä pudotat sen kirjekuoren, missä on palkitun biisin nimi, niin saatko sä nostettua sen maasta? Eihän se ole se mekkon, se on ne reidet. Kato. Sen takia mä oon mukana varmistamassa. Mä nostan sit vaan. Teemun rooli on nostaa. Teemu, miten muuten noin miehenä ottaako päähän se, että ainoastaan naisten pukuja arvioidaan, koska kyllä herrakin on laittanut parempaa päälle? Ei yhtään. Siis mä oon maailman huonoin pukeutumaan kaikissa olosuhteissa. Hyvä, jos Jenni säteilee vieressä ja vie kaiken huomioon. Kuka toimi makutuomarina? Peili. Aina yhtä lahjomaton. Jos mun mummo olisi toiminut sun makutuomarina, se olisi ehdottomasti sanonut, että sä et voi laittaa lenkkareita puvun takin kanssa. Miten sä oot päätynyt tämmöiseen ratkaisuun? Ne oli mukavat tuossa autoillessa, että ei siinä ole sen suurempaa. Eli mukavuus ennen tyyliä? Mukavuus ennen tyyliä ilman muuta. No te olette ollut mukana täällä aikaisemminkin ja viime vuonna pystejä tuli niin kuin kuultiin. Kertokaa nyt, ketkä on pahimpia Bäkkärin sekoilijoita täällä kulttuuritalolla? Jaa, eiköhän se paljastu vähän myöhemmin tässä illanvietossa, että kuka sen, niin kuin, sen pysti vielä tällä kertaa. Ja viimeistään sitten tuolla jatkoilla nähdään, että kuka on pahin sekoilija. Kuka se oli viime vuonna? No en minä ainakaan. Mä en muista. Niin. No niin, jäljet johtavat sylttytehtaalle. Onko tässä olemassa nyt joku salaliitto, koska Teemu, sä olet täällä jakamassa palkintoja, mutta sen lisäksi sä oot tehnyt biisejä esimerkiksi Anna Aapreolle, jolla on täällä lukuisia ehdokkuuksia. Itse asiassa se oli, mä tein Annan ekalle levylle ja se ehdokkuus oli myös itse asiassa viime vuonna. Tällä kertaa mä oon ihan puhtain paperein, että mä oon ihan täällä harmaassa eminenssissä vaan. Niin. Eli ei ole sitä pelkoa, että jos Anna ei pystä ja saa, niin tullaan sinua syyttelemään. Onko teille muuten tihkunut tietoja siitä, että onko tehty muusikkojen piirissä jotain tällaisia valavuorimaisia selibaattipäätöksiä? En tiedä muuten. Ei kai. Mitä järkeä siinä olisi? Koko rock'n'roll perustuu siihen, että ei tehdä selibaattipäätöksiä. Oliko teillä muuten viime vuonna joku, että jos ei vuoden biisi pysty ja tule, tai jos se tulee, niin teette jotain? Syvä hiljaisuus. Niin. Mä en muista. En muista, mitä tulin luvanneeksi silloin. Ei mulla ainakaan ollut mitään se suurempaa. Siis se oli, mä luulen, että siihen ei osannut edes varautua, koska se oli niin kuin huikea juttu. Me ollaan aikoinaan Crash-yhtyeen kanssa oltu vaan ehdolla. Ja mä jotenkin ajattelin, että Emma Gaala on sitä vaan, että ollaan ehdolla ja istutaan siellä ja hymyillään. Joku muu aina menee ja käärii palkinnot. Siinä mielessä oli niin uusi tilanne, että siihen siis ei ollut mitään niin kuin varasuunnitelmaa sen voiton varalle.
Missä kohtaa ruumista tällä hetkellä tuntuu kaikkein eniten jännitys? Tos päkiässä, kun mä oon nyt tällä jalalla ja se alkaa puristaa aika kovaa toi juhlakenkä. Mä oon jotenkin niin vanha kehäkettuna jo, että mua itse asiassa ei jännitä enää missään. Et siis mä tavallaan odotan seuraavia keikkoja, että siitä on niin pitkä aika ollut, että koska, et jospa vaikka silloin vähän jännittäisi. Ja en mä tiedä, ehkä tossa voi niin kuin ennen sitä varsinaista H-hetkeä, kun palkinto jaetaan, niin voi tulla joku pieni lapsus, mutta en mä tiedä, siis se lisännee varmaan vaan niin kuin tehoa siihen. Niin. Tuossa hetki sitten TV-lähetyksen juontaja Ilkka Ile Uusivuori sanoi, että kun täällä tulee tuttuja muusikkoja vastaan, niin aina alkaa soida joku heidän biisi päässään. Teemu, mikä biisi nyt soi päässä? No itse asiassa mulla soi kyllä Apokalyptikan. Mä näin, että Eikka käveli tuosta äsken ohi ja moikkasi vaan silmillään, niin mulla soi heidän viimeisen hieno sinkku päässä. Mulla soi Anna se soida. Koska Elastinen meni ja nyt kun sä sanoit, että mikä soi päässä, niin antaa sen sitten soida.